Ensimmäinen päivä 2012. Kello on 5:30. Iltapäivällä tai illalla, mikä nyt onkin. Ja lumimyrsky isti. Ja näkyväisyys ja todella liukas keli. Näkyväisyys voi sanoa, että ei ole kovin häppöinen kyllä. Eli nyt on oikein kunnon takatalvi sitten. Muistakaa tämä päivämäärä. Eli 2.4.2012. Näin hienosti. Meidän näkyväisyys ei ole kyllä kovin häämää. Ja nyt jo jarrut täällä pohjassa. Ei helvetti. Nää jarruttaa ihan ihme paikoista, se on risteystä likimainkaan. Siellä on varmaan kolari täälläkin. Tässä ei ole se, että itse ajaa jonkun perään, vaikka kuinka varovainen tuo takana saattaa joku tulla täräyttää. Ja tässä mennään nytte huimalla 8 km/h. Ei se näy siihen. Monta tulee ja mihinkään ei pääse. Molemmat tiet oli tukossa, tonne meni palokunnan auto ja ambulanssi. Ja tänne, täällä on näköjään sitten kans joku accident. Kauhean nälkä olisi, mutta ei auta kun. Renkaat ei kyllä pidä yhtään, vaikka ei ole vauhtia. Pelkkää sutinaa.